pikappikarkkeja tarjolla. Siellä on 218 IP-passoa täysin ulos hengittävänä kabiinista ja sitten päästään vielä vetää valoherkut täältä. Zapcon prossu. Nyt mä en kirveelläkään muista mitä ne oli nää Zapcon vahvisti myös tuolla lisäksi. Koko etupäälle täällä on kickpanelista on 2 Stekin midpassoa ja molemmat hengittää ulos täältä, eli se on ihan IP-nä tämäkin. Ja toisella puolella sama juttu, näkyy tuolla. Sitten on ESPn diskantit sekä Stekin tuolla keskarit sitten tarjolla tässä piirissä. Hienoa työtä, tää on taas PS Soundin käsialaa tämäkin auto.